No niin, morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän avataan sittenkin tuonne vähän paketteja. Mun oli alun perin tarkoitus säästää kaikki tradable-paketit yhteen avaukseen, mutta mä päätinkin, että tehdään sillä, että avataan nyt tänäpän nämä tradable-paketit, mitä on tänään tai nytten storessa. Ja torstaina tehdään sitten toi Foot Champions-palkintojen pakettien avaus. Yleensä hän on tullut perjantaisin, mutta tehdään tällä viikolla sillä, että mä teen torstaina sen. Ja sitten perjantaina niin live-streamiä, ja silloin avataan noita 81 Plus-paketteja. Mutta mä ajattelin, että nyt täytetään vähän klubia näillä paketeilla, mitä meillä on täällä storessa. Ja ei siinä. Lähdetään näitä on tästä sitten vaan availemaan. Ja tosiaan 81 plussia ei avata nyt yhtään tänään, avataan kaikki tradable-paketit ja sitten ne kolme Tyrergo player-pakettia, mitkä on, niin avataan ne kans. 81 plussiin ei kosketa, niitä mä nyt säästän vaan ihan pirustiin ja avataan sitten niitä niin paljon kuin vaan pystytään niin perjantaina striimissä. Että toivottavasti olisi sitten vähän tuuria niitten kanssa. Katsotaan. Ihan hyvä saada klubin täytettä ja tosiaan ne 81 plussat, niin niiden tekeminen tulee jälleen kerran maksamaan ihan jonkin verran. Toivottavasti torstaina saadaan Foot Champions ja Division Rivals-palkinnoista kans jotain hyvää, millä voisi vähän rahoittaa sitä. Ja sitten mä en haluaisi ihan kaikkia rahoja tähänkään käyttää, että haluaisin tosiaan saada Dehean ostettua maalille, että siihenkin täytyisi vähän säästää coinsia, mutta tästä näin nämä kolme Tyrego player-pakettia. Nämä voi oikeastaan suoraan vaan skipata. Saatiin striimissä kylläkin yhdestä tällaisesta niin Koulibaly. Ja sen mä heitin noin yhteen SBC:hen ja nyt mä mainitsen siitä, koska mä en viime videolla muistanut, mutta hankin uuden Iconin. Ei ole menossa tiimiin, mutta hankin uuden Iconin, hankin tämän Franco Baresin SBC:n. Ja se maksoi mulle se SPC 264 tonnia. Elikkä todella halvalla sain itselleni ikonin hankittua. Miksi mä hankin se, jos mä pelutan sitä? No, se on tosi halva ikoni. Mä sain siitä paketteja ja siitä niin se on jotain tulevaisuutta varten. Esimerkiksi, mitä mä oon miettinyt, niin jos mä säästäisin ton vaikka Ronaldinhon Prime Iconin, koska Ronaldinhon Icon on sellainen, jonka mä kyllä haluaisin, koska Dini on legenda. Ja jos mä sen kortin pystyn saamaan, niin ihan ehdottomasti yritän sen saada hankittua, koska olisi vaan hienoa päästä Prime Ronaldinhoilla pelaamaan sitten, kun se joskus tulee. Se voi olla, että ennen Dinhoa tulee niin joku toinen ikoni, johon mä käytän ton Baresin, mutta sen näkee sitten. Baresi kuitenkin on SPC-kamaa mulle. Eikä tule viimeisestäkään Tyrergo player-paketista mitään. Mutta en mä niistä odottanutkaan mitään muuta kuin hyvää kamaa noihin 81 plussien tekoon. Sitten otan täältä perältä otan nämä 215 kohon pakettia ja näitä ennakkotilauspaketteja Walkout, ei oo Future Star, mutta Walkout kuitenkin. Brasilia, Alisson, totta kai se on Alisson, Eva Ederson, mutta ei siinä kelpaa ilmaisesta paketista. Niin, näistä ilmaispaketeista, niin näitä tulee, jos mä oikein laskin, niin näitä tulee enää kolmena viikkona. Ja sitten näitä ei enää tule sen jälkeen, jos mä oikein laskin. En muista yhtään, mutta ihan semmonen random pikku fakta, että jos siellä on jotain, kenellä on kastutanut, niin näitä ilmaisia 15 kohon paketteja joka viikko, niin vissiin, jos oikein laskin, niin enää kolmena viikkona on tulossa. Ja sitten loppuu tämä ennakkotilausetu, niin sanotusti. Ja en muuten muistanutkaan sanoa, että jos ihmettelette, miksi tämä tausta on nyt erilainen, niin mä vaan niin siirsin mun pöydän tuolta toisesta seinästä tänne seinään kiinni. Ajattelin, että olisi ihan kiva saada jotain vaihtelua, ja tein sitten semmoisen pienen ratkaisun. En mä tiedä, ehkä joku huomasi, ehkä kukaan ei huomannut. En mä tiedä, kun no, vaan nyt tuli mieleen, että vois mainita, ettei sitten kommenttikenttä täytyisi sillä, että mitä ihmettä. En mä tiedä. Mä nyt yritän vaan keksiä jotain edes vähän järkevää sanottavaa tässä. Jos saatais jotain vielä parempaakin. Come on, ja yksi Future Star-kortti, vaikka ihan vaan vaikka huonoinkin, ihan vaan kun sais yhden sellaisen päkättyä, niin olisi ihan mahtavaa. Come on, paijee, okei. Okay.
ihan hyvä klubin täytettä taas tästä. Puhuminenkin kauhean vaikeeta nykyään. Vielä on paketteja jonkin verran. Alkaa loppumaan nämä paketit, mutta vielä tästä porskutetaan eteenpäin. Walkout, come on. Come on, ole walk... No, se on Walkout jo, mutta ei ole Future Star-kortti. Pjanic, okei. Okay. 2 Walkouttia tullut, ei ollut ihan mitään parhaita, mutta kuitenkin mä saan... En mä osaa puhua. Kuitenkin minä saan näistäkin coinsseja näin. Päännen aika sentään, kuinka voi olla näin vaikeet. Puhuminen. Huhhuh. Se sitten edesauttaa tota noin niin ton David De Gea nostamista. Jos ei muuten, niin sit mä vaan teen ihan perusti noita 81 plussia näillä coinsseilla, mitä mä saan. Et sekin on yksi vaihtoehto, että tekee vaan niitä. Ei siinä. Otan puhelinpaketti tästä näin seuraavaksi. Tosta noin lähtee. Come on, EA. Puhelinpaketti. Ei oo walkouttia. Sitten vaan skipataan, jos se on walkouttia. Koska jos ei se on walkout, niin sit se ei luultavasti ole kukaan hyvä. Ja se on William Carvalho. Okei, ihan hyvä SPC-kama. Toinen Premium Gold Player-paketti tosta noin. Come on, EA. Joku hyvä. Ei oo walkouttia. Yksi Future Star-kortti, kun saatais. Mä en nyt vähän aikaan saanut niinku mitään... No okei, vähän aikaa mitään hyvää. Siis saanhan mä Pogba ja Bailey ja Suarezin tossa totujen aikana, mutta... Niin. Ehkä mä olisin mieluummin ottanut kuitenkin joku totun. Mutta ei voi vaatia liikoja. Ei voi vaatia liikoja. Joskus on pakettituureja, joskus ei ole. Ja nyt sitä pakettituureja on ihan okosti, mutta... Ei nyt ihan mikään paras tuuri tällä hetkellä on meneillään, mutta tästä nyt sitten vielä viimeiset paketit tänä päin. Otan tosta noin yksi Prime, sitten otan Rare Electormi tähän väliin. Ei ole walkouttia. Ihan hyvät coinsit me saadaan. Mä veikkaan, että mä saan 60-70 tonnia helpostikin noista pelaajista kasaan. Tosta noin Rare Electormi, come on EA, nyt ole joku hyvä. Come on, ei ole walkouttia. Sitten tuon niin 2 pakettia vielä tehdä ne jollain spessun metodilla. Täältä tulee kuitenkin Savic ja sitten, no Minksi menee myyntiin ja toi menee myyntiin ja toi menee myyntiin. Ja ei Quicksellillä. Toi menee Quicksellillä. Noin. Ei. Mä en oikeesti osaa vaan käyttää tätä. Joo, okei. Okay. Nyt sitten otetaan vanha kunnon nenäpaketti ja sitten ohjain silmien eteen. Tosta noin nenäpaketti lähti auki ja sitten mä pistän silmät vielä kiinni, koska mulla on opsi tossa vieressä. Niin mä en sitten näe mitään. Ja nyt siellä on sitten toivottavasti joku walkout tai jotain. Come on, ei. Mä paljastan 1, 2, 3 ja se on Pastore. Okei. Okay. Ohjaan silmien edessä ei toimi. Ei se toimi mulla. Sampe vetelee ohjaan silmien edessä jotain Reimaarea ja mä vetelen täällä Pastore. Otan sen vanhan kunnon vesimukipaketti. Tai vesilasi. Tuosta ne lähtee auki. Ja se ei ole walkoutti. Okei. Okay. 2 walkouttia saatiin tänä päivänä. Sitten ihan jotain ok myytävää settiä. Saatiin vissiin, olisiko ollut 285. Siellä tulee vielä lakaset. 1 vaan. Ei sen enempää. Avataan 181 plussa tähän näin. Mutta muuten mä vittin näitä nyt kauheasti avalla, että jää sinne striimiin näitä sitten. Tuosta on Dybala paketti. Ja tuosta lähtee auki. Olisiko walkouttia? Ei ole walkouttia, no niin, ei sitten. Mutta no niin, siinä oli varmaan kaikki paketit tällä kertaa. Joo, ei tässä nyt enempää enää tule availtua, että jonkin verran oli tuuria, saatiin ihan ok settiä, että olisi mulla paljon huonompikin, mitä saatiin, mutta Ederson, Pjanic, Costa, ne oli meidän parhaat pelaajat oikeastaan. Ja sitten ihan niin kuin tämmöistä myytävää tavaraa, että nämäkin kaverit myy ton noitten liikaa SPC:iden takia jonkin verran, niin saadaan niistäkin ihan vähän coinsseja, mutta niin mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitti, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!